Danger John. I am Daddy Danger John. Ja tervetuloa tänne Sauhuburgerin Järvenpäähän. Mä oon teidän isäntä, vaarallisen työn isä. Ja eikä tässä muuta kuin suorittamaan yhtä vaarallista työtä lisää. Eikä kaadetaan vettä seuralaiselle, nimittäin se kuuluu hyvin pöytätapoihin. Ja pöytätavat on yksi sellainen juttu, mitkä unohdetaan ihan niinku näillä näppäimillä. Tossa on toi burgeri, mitä syödään. Se on tuollainen tulinen tuskan parahdus, eli paskan turahdus. Ja eikä siinä sen kummempaa. Käydään myöhemmin vähän läpi, että mitä siinä on. Mutta tuliseksi hän tuota väittää. Ja tässä vaiheessa aletaan olla ihan niin kuin lähtökuopissa viimeisiä sekunteja ennen suorituksen alkua. Laitetaan ajastin päälle ihan vaan omaksi iloksi. Oikeasti enää mitataan ruuduista nämä sekunnit. Ja siinä eikä vähän tarkkailla, että mitä sille burgerille tehdään. Ihan käsin menee. Ja siinä on heti katsottu, että otetaan paprikat pois päältä. Ne on vähän liukkaita, ne ei meinaa jäädä käsin kiinni. Niin menee pari sekuntia, mutta se on ihan hyvä. Ja sieltä eikä haukku. Ei hirveästi polta. Mutta sä tiedät, että se tulee sieltä. Se on vähän niin kuin tiedät, että sä oottasit väijytystä. Niin voiko sua väijyttää, jos sä väijytät sen tulisuuden? Eikä siinä sitten muuta kuin burgeri vaan ääntä kohti, niin kuin eläin. Viereisen pöydän jätkät vähän katto mun mielestä. Tai sitten mä vaan jännitti. Kyllä vähän taas kattoo. No, katsoisin mäkin, jos tämmönen hirviö tulisi viereisen pöytään tuhoamaan 10/10 tulista burgeria. No, tässä näkyy tosi hyvin niin burgerisyömistekniikka. Meinaa vähän tuoda tavaraa ulos. Sitten mä työnnän sitä takas tonne. Ja sit kun se rupeaa olemaan liian soggy semmoinen, että se on hankala syödä. Mä vaihdan harukka ja veitsen ihan suosiolla. Se on paljon hitaampi ja mä tiedän mitä mä syön silloin. Se on hankalassa vaan stuffaa tavaraa sun naamaan, sen tungit. Se on suu täynnä ja sit sä pystyt pureskelemaan kunnolla. Sit se on tulista kamaa. Niin, joo. Tai näitä varmaan tiedä, kun ette kokeilla. Mut anyways. Mä oon tosi tyytyväinen tähän. Ja toi loppu tosiaan ehkä vähän hidastuneiden harukka ja veitsen kanssa, mutta se oli vähän tämmönen, niinku tää oli testi. Nimittäin tämän burgerin syömällä saa tommosen chilipassi. Ja itse asiassa chilipassi käteen. Täällä saa tämmösen jutun kuin, että chilipassi. Alla mainittu henkilö on todistettavasti syönyt annoksen tuskan parahdus 10/10 ja on oikeutettu ottamaan vastaan saun chilihaasteen. Kersantti Karoliinan ateria. 15/10 tulisuus. Siihen ateriaan palataan myöhemmin. Ja tästä ollaan. Olen tosi tyytyväisenä tässä. Mä sanoin kameramiehelle, että jos nyt ei ollut rekki päällä, niin mä lyön. Ja mä hetken aikaa tarkoitin sitä. Silleen, en mä varmaan oikeesti jos kovaa lyön, mut silleen vähän läpännyt. Tai olisin pakottanut sen tilaa mulle uuden tommosen burgerin, en mä tiedä. On se käynyt mitään, ei mun tarvitse miettiä mitään tuommoista skenaarioa. Mut joo, tosiaan tässä sitten juodaan ihan runsaalla kädellä vettä. Ja ne, jotka väittävät, että vedenjuonti ei auta tulisen poistamiseen, niin ne valehtelee. Ne ei tiedä yhtään mistään mitään. Joo, se ei poista sitä tulisuutta, mutta syöpä tommonen burgeri, suostaa rasvaa ja muuta suussa. Millä sä huuhtelet sen pois? Saippualla. Ja sitten tästä tapahtuu jotain sellaista, mitä niin vaan tosi ystävien kesken voi tapahtua. Tai oikeastaan pomoja alaisten välillä kanssa. Että mulla loppuu vesi kesken, tosta pullosta loppuu vesi kesken. Kameramiehellä oli Pepsi ja puoli lasia vettä. Niin. Joo. Mä tiedän, että se haluaa, että mä juon sen veden. Tai mä tiedän, että mä haluan juoda sen veden. Ja niin. Mitä sä ajattelit tähän asialle? Mun nimi ei turhaan vaarallisen työn isä. Mä vaan, että ei valmis maksaa vaarallisen työn lisää. Tosiaan tuossa burgerissa sisällä. Tässä burgerissa oli sisällä. Se on tommoista kuin
Tämän burgerin kuvaus on seuraavanlainen. Todelliset chilipäät huomioon. Tässäpä teille on oiva valinta. Uusinta uutta sauvussa. Omalla Monster chilikastikkeella terästy burgeri antaa voimakkaan chilin kirpsakkaan maun saatelemalla sen tunteen, mitä juuri tänään haetaan ja huomenna pöntöllä muistellaan. Mutta chilin höyrien sijasta löytyy burgeri täynnä laatua sauvun maku. Kun tuska parahtaa, olet nauttinut sauhulla hampurilaissämpylän valinnan mukaan. Saavun premium pihvin, saavun sriracha majoa, saavun Monster chilikastiketta, tomaattia sekä pikkelöityä punasipulia ja kaikkea sopivassa suhteessa. Ja tohon en voi kyllä väittää mitään vastaan. Oli oikeasti hyvän tulinen, siis niinku, se maistui hyvälle tuliselle. En mä hirveästi kerännyt maistamaan mitään muita makuja siitä. Tai maistamaan ylipäätään mitään. Mä oon alle 2 minuutin burgeri, joka tuntuu 5 minuutin burgerilta. Mä muistan tuossa syödessä, mä loin yhden katselun kameramieheen. Se oli ihan hirveä tuska sen kasvoilla. Musta tuntui, että mä katsoin sitä joku 5 sekuntia. Tuossa klipillä se näkyy oikeesti, se on vaan ihan silmänräpäys. Ja niinku... Niin. Eikä siinä sit... Kameraviisille mussuttelee tossa ja meikä alkaa olla ihan niinku... Ihan niinku valmiina niinku tekee ihan mitä vaan. Rentoutunut olo kaiken stressin jälkeen. Eka päivä stressaa, että saako se oikeesti syötyä. No sitä mulle ei todu stressaa. Mut niinku, et meneekö kaikki hyvin ja niin edelleen. En mä tiedä. Ei mä silleen jännittänyt. Mä en treenannut mitenkään tätä varten. Mä en oo syönyt moneen viikkoon mitään tulista. Ei varmaan oikeastaan kuukauteenkaan. Totuushan on se, että chilisyönnissä, ne jotka pystyy syömään tulisempaa chiliä, niin niillähän tää haaste ei oo yhtään mitään. Et propsit kameramiehelle, se ei oo silleen chilipää. Se vaan vetäis ton burgerin ja ansaitsi chilipassin. Joten, niin. Kaikki on suhteellista. Mutta totuus on myös sit siinä, että ne meidän kameramieshän ei lähde suorittaa meidän kanssa sitä viimeistä haastetta, eli haastetta, jonka nimessä vitsaillaan Levi and the Levinsin kappaleella Kersantti Karoliina. Se on semmoinen pahasisuinen eukko. Tai niin. En tietää. Sitten on Kersantti Karoliina C-llä, eli Karoliina Reaper viittaus. Ja se haaste itsessään no tosiaan mä oon syömisen jälkeen aina hyvin meditatiivisella tuulella. Mun aivot on täysin auki. Ja tässä mä kerron kameramiehelle, että aikaisella miehellä on 2 paikkaa, missä voi itkeä. Toinen niistä, kun se katsoo hopean, oli viimeisen 4. Kurojakin hyppää palavaan taloon. Ja toinen on se, syö hyvää ruokaa. Ja tuolla pyörit TV:stä lätkää, eikä hopean oltu. Oli muuten aivan järjettömän hyvää. Saa aikaisemmin ei itkemään. Ei kumpaakaan edes hävettänyt. Toki kyyneleet ei näy videolta. Minkäs teet? Ja tässä vaiheessa mä oon vähän rentoutunut jo liikaakin itse asiassa. Ja mä alan menee semmoseen kyyryasentoon. Ja kaveri pitää aina ottaa mäessä. Kameramiehellä oli jäänyt noin paprikat tuosta hampurilaisen päältä syömättä ja koki, että ne oli ihan tulisia, mutta ei se tajunnut sitä, että ne on niinku ihan paprikaa eikä mitään chiliä. Niin mä sit katsoin, ettei kukaan näe. Söin nopeasti sen lautselta, nimittäin kyllä kaverille pitää chilipassi saada. Niinku, joo, mä en oo lisensoinut chilipassien myöntäjä, mut mä oon sen verran paljon chiliä syönyt, et kyllä mä osaan katsoa, että kuka on chilipää ja kuka ei. Voi tulla testaa. Haasteita otetaan vastaan. Heitän tuossa semmonen tipsin tuon pöydän toiselle puolelle. Eli myös teille. Koska niin, mulla on nuori noviisi vastapäätä.
Niin pitää kertoa vähän kikkoja. Ja tässä mä rupean olemaan silleen ihan loppuvaiheessa silleen, että joo, eikä tässä tuu käsi pesee, et ei tunne enää oikeastaan yhtään miltään. Vähän jumittaa telkkari tossa. Tossa se tulee. Tossa tuntuu, että kun sä menet kyyryasentoon, niin se kapseli nousee sun selkää pitkin ylöspäin, sun vatsalaukun seinämiä pitkin ylöspäin. Ja se on menoa sit. Tässä vaan maistellaan bataattiraneen. En voi suositella. Mä en oo silleen hirveä iso bataattiäijä muutenkaan. Mut niinku... Jos noin maistu mämmille. Taisi olla aika eksakti kuvaus. Mut toisaalta se on makea perunasta on paistettu ja se on karamellisoitu. Ja... Niin. Ei sille voi mitään. Mulla ei mitään bataattiranea ollut. Mä tulin vaan syömään ton burgerin. Ja se oli ihan hyvä päätös. Olisi nyt vaan herää vähän aikaisemmin. Mut eikä siinä sit... Minä olen vaarallisen työn isä ja suoritin yhden vaarallisen työn lisää. Tykkää likee, niin. Tykkää likee, niin. Tykkää likee, niin. Tykkää likee, niin. Kun yö hiipii ja valot sammuu, chili paskaa suolissa, tunnen kaiken kamaluun. Kipu kouristaa, tuska raastaa, kuin helvetti sisällä, sieluun se haastaa. Menikö se vielä? Kyllä se. Nyt tässä on väärät burgerit, mitä nyt on chili laittaa. Ai ei ollut. Mulla kyllä tuntuu.